Hei homot, koska mä oon epäoriginelli paska, mä kysyin teiltä tänään, että millaista videota me pistetään ulos. Ja koska mä tunnen mun communityn, mä veikkaan, että tästä tulee aivan saatanan paska video, mutta teidän pitää syyttää itteenne, koska... Joo, mennään suoraan videoon. Meidän top-kommentti tulee Elmeriltä. Ja Elmeri olisi halunnut meiltä Growtopia-video. Mutta rakas Elmeri, mä oon tehnyt jo 2 Growtopia-videoa. Joten me ei olla tekemässä 3. Mutta, koska sun nimes on Elmeri, ja Elmeri Mikael vähän aikaa sitten mauttoman striimissä roustas mut ihan vitun kovaa. Jusu Raida! En usko, että Jusu Raida. Ei Jusulla riitä. Tollaseen raidiin. Oh, shit, Jusu tuhat. Kuka tää raidaa? Ja koska mä kunnioitan Novaa hienona miehenä, ollaanhan me 2 kertaa puhuttu Snapissa ja tavattu kerran IRL, jolloin me puhuttiin vaan paskaa Vekarasta, niin kyllä mun nyt pitää vittu tehdä expose-video tästä Elmeri Mikaelista. Huhhuh. Feikki biiffit tulille. Elmeri, me ei tarvita sulta seksuaalivalistusta. Meillä on semmonen juttu kuin peruskoulu. Lisäksi sun kaikki pikkukuvat näyttää siltä, kun sä oisit tehnyt ne vittu Paintissa. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, tää klippi. Täälläkö sitä murrosikä valistusta tarvittaa? Tää on ensimmäinen kerta mun elämässä, kun video on tuottanut oikeesti fyysistä kipua. Oliko siinä hyvät roastit? Mä en tiedä, mä oikein voi roastaa Elmeri Mikaelia mistään, kun se on semmonen kiltikristitty massatubettaja. Okei, seuraava videoidea. Bednus käskee meidän pelata Robloxia. Bednus, mun mielestä sun kannattaa seurata paremmin, että mitä me tehdään, koska tässä on koko ajan taustalla Roblox gameplaytä, että niin kuin setupi tai kopiosössistä. Koita saada huomioon. Mä en tiedä, miksi vitus kaikki haluaa nähdä muualle, mutta tässä se on vittu. Siellä on jääkaappi, siinä on pöytä, missä Pepe syö. Siinä on Pepe ja Nuksun häkki, mitä ne ikinä käytä. Siinä on sohva, siinä on mun patja, siinä on mun tuoli, siinä on mun tietokone, mikki, hiiri, näppäimistö, kuulokkeet, näytöt. Vittu kone. Täällä on mun vitu hieno hylly. Meillä on fidget vitun spinnereitä ja... Satana. Pojat. Onks mä nyt siisti? Pojat, onks mä siisti? Saaks täällä teini pimpero? Skrrr. Mä saan niinku 2 temppua, mut hei. Jonkin verran teistä halusi, että mä tein drama lifein. Mä en tiedä miksi, koska mä oon 16 ja mulla ei niinku oo ollut elämää, mutta mä voin piirtää teille elämän tarkoituksen. Veeti Havanka haluaisi, että me pelataan Mario Karttia. Mutta rakas Veeti, jos sä olisit ollut tarkkana, sä olisit tajunnut, että me ollaan pelattu koko ajan Mario Karttia. Vitun idiootit.